Moi kaikki, Toivari täällä. Tervetuloa taas seuraamaan Daily Race B:tä. Tällä kertaa Dragon Trail radalle ja luokkana Group 4. Aika ajoissa sijoituin kuudenneksi. Siinä on edellä Lamborghini, Jaguari, tokana on Loottu, sitten on Jaguari, Lamborghini ja minä olen myös samaisella Jaguari F-typellä liikenteessä. Takana on Lexus, Lambo, Ferrari, Lexus, Porsche, Rellu, Folkkari, Mersu, Porsche ja vielä Mersu siellä vikana. Tässä on kans 4 kierrosta. Ei tarvetta käydä varikolla. Renkaat ei kulu, polttoaine ei kulu. 4 kierrosta. Omaan rauhalliseen tahtiin, mutta ripeästi. 30 sekkaa lämmitellään. Vähän tatsia tähän ennen varsinaisen kisan alkuun. Mulla ei ole tapana täällä yleensä tässä lämmittelyssä lähtee ohittelemaan, en koe sille mitään tarvetta tai mitenkään muutenkaan pullistelemaan, että ohituksia yritetään tehdä sitten kisa-aikana. Mutta valitettavasti täälläkin välillä sitä näkee, että pitää tässä päästä vähän antamaan pientä peltipusua. Jos tämmönen autosimulaattori pelaaminen ei ole tuttua, niin kannattaa käydä tsekkaamassa semmonen mahtava nettisivusto ja yhteisö kuin gtfr.fi. gtfr.fi. Varmaan suht samaisella käyttäjän nimellä löytyy myös Instagramista ja YouTubesta ja Facebookista. Mut sitten annetaan vähän moottorin laulaa ja katsotaan, mites tässä kävis. Erikoinen värivalinta mun autoon, mutta koska Metallica on tässä aina toisena teemana, niin tässä on mun mielestä ihan semisiistit teippaukset kylissä. Ei kyllä näkynyt kuvassa, mutta Metallican logohan se siellä. No niin, sit vähän keskitytään tähän kilpailuun. Pääsisikö tästä jo? Eipä vielä. Jaha, sieltä tuleekin jo sitten. Sisäkautta auto ohi. Olen huomannut, että ekan kierroksen aikana on hyvä välttää kaikki ihan äärimmäisiä ohitusyrityksiä. Ja jos siellä mukana on kisassa semmonen rämäpää, niin ekan kierroksen jälkeen kannattaa ruveta sit katselemaan niitä sijoituksia. Antaa näiden rämäpäiden touhuta, varsinkin nämä. Yleensä jos on pitkä lähtösuora, niin sitten se ykkösmutka, niin se on sellaista. Siinä ollaan kuin ennen vanha Anttilassa alennusmyynneissä konsana. Ei tiedä oikein kukaan menossa mihinkin suuntaan. Joo. Tää on mulle haastavin kohta tässä radassa. Näköjään muillekin. No niin, nyt ollaan takas sillä sijalla, mistä lähettiinkin. Portugali. No, tää meikäläisen maantieto vähän haku. Mitä täällä tapahtuu? Mitä? Ei hemme. Nyt en kyllä nähnyt kuka siellä kävi tyrkkäämässä, mutta perä irtos. Jotain siellä takana tapahtuu. No,
Ei mitään, rauha maassa. Tuntuu aika smoothilta kisalta näin muuten. Parempi koputtaa puuta eli omaa päätä tässä vaiheessa. Joku valoshow taas takana. Ollaanko siellä sitä mieltä, että toivari tässä hidastelee? Ei nyt sentään, kyllähän tämä Jaguari nyt kulkee, kun tätä vaan käskyttää. Itse Lewis Hamilton on käynyt ajamassa mielenkiintoiset haamuajat ja autot muutamalle Gran Turismo Sportista löytyvälle radalle, muun muassa tälle. Ja niin helpolta kuin se näyttääkin, niin voin vakuuttaa, että sitä se ei ole, ainakaan minulle. Että sopii tulla aina yrittämään, katsomaan, että kumpi on nopeampi, Lewis Hamilton vai sinä. Vai minä? Tässä on vähän tää letka nyt hajonnut ja jälleen kerran kisä puolesvälis. Mä en ihan varma kumpi on mukavampaa hommaa, kiertää vasta- vai myötäpäivää ratoja. Tietysti riippuu rataprofiilista, mutta on käynyt mielessä, että joskus olisi kiva ajaa Suzukaa väärään suuntaan. Toistaiseksi ei ole tässä pelissä semmoinen mahdollista. Jotain jännitysmomenttia tää nyt vähän kaipaisi. Tämmönen yksinajelu on sinänsä tylsä. Se on semmoinen yksinäinen kisa, että kaikki menee tällä maisemia kattelemassa. Et ei se rinta rinnankaan aina sitä kaikkea juontaa, mutta semmonen, että no, se kuka johtaa kisaa, jos siinä on toinen ihan takapuskurissa kiinni, niin kyllä se siellä edellä ajavalla yleensä on ne paineet ja siinä katsotaan sitten, että miten kantti kestää. Yleensä siinä perässä kun tulee, niin siinä on helpompaa, että siinä vaan kyttäilee silloin, milloin toinen tekee jonkun virheen ja yrittää sitten itse hyödyntää sitä. Ei tässä kyllä nyt voi mitenkään ruveta himmailemaan. Tässä keskittyy vissiin vähän enemmän tähän ajamiseen eikä höpöttämiseen. Espanjan kaveri Pelonche. Mikä siellä on? Pelonchete 88. 1,9 sekkaa, 2 sekkaa takana. Mutta sitten edellä ajavaa Saksa on 2,7. En taida kyllä enää saada kiinni. Tän sijoituksen kun pystyis pitämään, niin mikäpä siinä. Pariisia olisi noussut ylöspäin. Podiumi silti himottas. Kyllä sinne olisi mukava päästä pitkästä aikaa. Mun driver rating on B ja sportsmani on sitten S. Tässä rupeaa tulemaan sitten tässä luokassa nämä meikäläisen taidot vastaan. Ainakin tällä pleikkarin käsiohjaimella ja automaattivaihteella, millä tätä hommaa tässä vaiheessa tehdään. Olkoon se puolustuksen puheenvuoro, mutta joo, välillä kun jostain syystä sitten putoaa tuonne alempiin luokkiin, niin sieltä kyllä on sitten niitä mahdollisia podiumpaikkoja ja voittojakin. Helpompi käydä napsimassa ja sen seurauksena sit nousee taas tähän, missä sit ei enää olekaan niin helppoa, mutta jos taisi liian helppoa, niin siitä häviää se kaikki jännitys ja mielenkiinto. Että kohtuus kaikessa sopivassa suhteessa. Tää on kyllä tää radan jännin paikka, että mä niin usein onnistun kämmäämään tän. Mun on pakko päästää vähän jalkaa kaasulta. Tai tässä tapauksessa sormea napilta. Mutta sehän meni suht mallikkaasti. Joo, kyllä tässä nyt taitaa käydä sillä lailla, että
Siellä Loose Lees, britti. Nappaa. Joo, kyllä. Sieltä tulee hänelle voitto. Hän lähti tokana kisaa. Tokana on sitten Lamborghini Alankomaista. Hän starttasi viidentenä. Kolmantena myös saksalainen Lamborghini. Hän muuten lähti paalulta. No joo. Se on neljäs sijoitus. Takana on muuten erittäin kovan kisa ajanut Mersukuski. Juuri tää Pelonche ja 88. Herranen aika. Eikö se lähtenyt 14. Siinä on ollut nousua kerrakseen. No mutta, jälleen kerran. Kiva kun olitte mukana. Tilatkaa kanava, jos kiinnostaa. Autosimulaattori, musiikki ja muut. Hömpän. Näihin kuvia tunnelmiin. Moi!